Mulla on yksi kysymys. Voiko tää jotenkin hukkua sinne? Mitä jos se lanka vaan menee mukana? Moikka! Mä oon Elisa Malik, mä oon tubettaja ja mä oon tänään täällä Demin kanavalla puhumassa menkoista, joka on tosi arkinen aihe, mutta tosi tärkeä aihe. Ja tää on siis Demin kaupallinen yhteistyö Mehiläisen kanssa ja Demi pyysi tuolla Instagramissa teiltä kysymyksiä liittyen menkkoihin ja me saatiin hirveästi kyssäreitä teitä. Ja nytten tänään täällä meillä on asiantuntija, joka vastaa teidän noihin kysymyksiin. Haluaisitko esitellä itseäsi? Joo, eli mä olen gynekologin Anna Sarvilinna. Yli 10 vuotta tehnyt gynekologiaa eri työpaikoissa ja minulla käy eri-ikäisiä naisia, hyvin nuorista naisista, sitten vähän vanhempiin naisiin. Alright. Mennäänkö heti kysymyksiin? Mennään vaan. Okei. Eli ensimmäinen kysymys on, milloin menkat yleensä alkaa ja onko normaalia, että menkat ei ole alkanut 14-vuotiaana? No, menkat alkaa yleensä siinä alakoulun loppuvaiheessa 5-6-luokalla tai ehkäpä siinä yläkoulun alussa. 14-vuotiaaksi saakka niitä voi odottaa, mutta jos niitä ei ole näkynyt sit 16 ikävuoteen saakka, niin siitä pitää lähteä lääkäriin. Alright. Ja joskus jollain ne alkaa jopa alle 10-vuotiaana. Okei. Mulla alkoi itse asiassa just ennen kuin mä täytin 14. Mä olin ulkomailla mun perheen kanssa ja mä muistan, että ennen reissua mun äiti laittoi mun käsilaukkuun siteen ja sit mä olin, en mä tarvii sidettä. Mutta kävikin niin, että mä tarvitsin sen siteen. Viisas äiti. Mm-hmm. Ja seuraava kysymys on, miten kuukautiskierto lasketaan? Kuukautiskierto lasketaan aina edellisten kuukautisten alkamisesta seuraavien kuukautisten alkamiseen. Okay. Ja se olisi hyvä opetella laskemaan se oikein. Ja mulla on itse asiassa, mä oon käyttänyt kännykkäsovelluksia, että siinä ne osaa laskea tosi hyvin. Kyllä, joo. Ja sen haluan sanoa, että kaikki tavallaan 3 viikon ja 5 viikon väliltä on ihan normaalia. Ja se on myös normaalia, että se voi vaihdella muutaman päivän suuntaan jos toiseen. Et silloin kaikki toimii niin kuin kuuluukin. Joo. Mulle on siis laitettu nyt hormonikierukka, niin mä en oikein tiedä mun kiertoa, mutta sitä ennen mä tiesin tosi hyvin, niin mä tiesin niin päivän tarkalleen milloin mun menkat alkaa, että se oli tosi kivaa. Aivan. Ja sama lainausmerkeissä ongelma voi olla, jos käyttää ehkäisykapselia tai minipillereitä, että sitten se normaali kierto ei ihan siellä pyöri silleen, kun se pyörisi ilman näitä lääkkeitä. Joo, jep. Millaisen menkkakivun takia täytyy mennä kynälle? No, sanoisin näin, että suurimmalla osalla naisista on menkkakipuja. Mulla itse asiassa ei ole yhtään, niin oikeasti mä oon tosi onnekas. Sä oot onnekas, joo, koska suurimmalla osalla, ainakin niinä ekoina päivinä, on enemmän tai vähemmän kipua. Mutta mä sanoisin, että jos se kipu rupeaa haittaamaan elämää ja jos kipulääkkeistä huolimatta se elämä ei kerta kaikkiaan suju, niin silloin täytyy lähteä etsimään apua. Okei. Joo, mä tiedän joitain ihmisiä, joilla on oikeasti hirveä vatsakipuja ja ne ei edes pysty liikkumaan. Niin, siis musta tuntuu tosi onnikkaalta, että mulla ei ole mitään. Aivan, ja voi olla koulusta poissaoloja, töistä poissaoloja, niin silloin täytyy reagoida. Joo. Tarviiko käydä gynekologilla, kun menkat alkaa, tai jos ne ei ole alkaneet? Ja mihin ikään mennessä pitäisi käydä kynällä? No, tähän ei ole olemassa mitään yksiselitteistä vastausta. Se, että menkat alkaa, niin se tokikaan ei ole syy lähteä lääkäriin. Sehän on maailman luonnollisin asia. Ja toivottava asia, se olisi ikävämpää, jos ne ei alkaisi sit ollenkaan. Ja tosiaan se 16 vuotta oli se ikäraja, että jos siihen mennessä ei kuukautisia kuulu, niin sitten täytyy lähteä selvityksiin. Syyt voi olla joko hormonaalisia tai ihan tällaisia ihan anatomisia syitä. Tai sitten, niin kuin usein on, niin sieltä ei sitten löydykään mitään syytä, vaan kyseessä on vaan tämmöinen normaalin variantti, että ne vaan alkaa tosi myöhään. Mä en ole ihan varma, minkä ikäinen mä olin, kun mä kävin ekaa kertaa kynällä. Mä taisin olla joko 19 tai 20-vuotias. Ja mä oon muun muassa käynyt Mehiläisellä kynällä. Mä oon itse asiassa tehnyt siitä videonkin. Ja siellä on kiva, kun siellä saa itse valita gynekologin. Se on oikeasti tosi kiva. Ja eikö siellä myös ollut sillä, että siellä on myös erikoistunut jotkut gynekologit
niin kuin nuoria naisia varten? Kyllä. Pääsääntöisesti gynekologit hoitaa kaikenikäisiä naisia, mutta ihan kaikki gynekologit ei katso nuoria naisia. Et esimerkiksi mun vastaanotolla käy paljon sinun ikäisiä ja vielä nuorempiakin, nuorempiakin tyttöjä. Ja monia pelottaa se sisätutkimus. Siitä kiertää pahoja huhuja. Ja ei se ole pelottavaa, voin sanoa. No niin, kiva juttu. Ja tarkoitus onkin, että sitä ei pidä pelätä ja ei sitä edes tehdä kaikille. Varsinkaan ihan nuorimmille, niin ei ole edes tarpeen tehdä. Okei. Miten menkkoja voi siirtää esim. Matkan ajaksi? Menkkoja voi siirtää syömällä keltarauhashormonia loppukierrosta. Reseptin saa lääkäriltä, gynekologilta. Ja menkkoja voi siirtää myös, jos käyttää jo e-pillereitä, minkä tahansa syyn takia, niin syömällä niitä vähän pidempään kuin normaalisti söisi. Okay. Ja kuukautisten siirto kannattaa tehdä jo hyvissä ajoin ennen matkaa. Yeah. Voivatko menkat jäädä pois liian urheilun ja liian vähän syömisen vuoksi? Molempiin vastaus on kyllä. Eli terveelliset elintavat kaikessa on ehdoton edellytys sille, että kuukautiskierto pyörii normaalisti. No niin, seuraava kysymys on hauska kysymys. Miten tamponin laitetaan ja sattuuko sen laittaminen? Ja mulla on tässä nyt nämä tamponit. Tässä on siis 2 erilaista tamponia. Tässä on asetin ja tässä ei. Ja sen huomaa just sillä, että tämä on paljon pidemmän näköinen, mutta oikeasti tämä tamponihan ei ole oikeasti näin pitkä. Ja mä itse aloitin käyttää tamponeita sillä, että siinä oli asetin. Mun mielestä oli jotenkin turvallisen tuntuneet, oli asetin. Ja haluaisitte selittää, miten tämä sitten toimii? Se on varsin helppoa, mutta ei se välttämättä onnistu ensimmäisellä eikä toisellakaan kerralla. Et ei kannata lannistua. Tosiaan tämä, missä on tämä asetin, niin se liukuu paremmin sinne emättimeen. Ja alkuun voi muutenkin olla hankala operoida tällä pelkällä tamponilla. Ja tosiaan niin, se liukuu sen ansiosta, että siellä on jo sitä menkkavuotoa, niin se liukuu hyvin sinne emättimen pohjukkaan. Se pitää työntää ihan sinne todella perille saakka. Eli sillä juuri näin. Ja sitten tästä työnnetään tästä alhaalta, niin sitten se menee sellainen eteenpäin ja sitten tämä lähtee pois helposti. Kyllä, ja jos tuntuu, että se asetin jää kuitenkin vähän jumiin, niin sitä voi vähän kieritellä sormilla ees taas ja sitten samalla vetää alaspäin. Ja sitten ne narut jää sinne emättimen ulkopuolelle automaattisesti. Joo, ja tässä on tällainen tamponi, missä ei ole asetinta. Eli tää pitää vaan tarpeeksi syvälle tunkea. Kyllä. Mulla on yksi kysymys. Voiko tää jotenkin hukkua sinne? Mitä jos se lanka vaan menee mukana? No jos teoriassa toi lanka on kovin lyhyt, niin voihan se hukkua sinne emättimeen, mutta ei se lopullisesti huku onneksi. Ei voi siis hävitä. Okei, koska moni saattaa pelottaa ekalla kerralla ehkä toi, että se hukkuu sinne, mutta kyllä tää lanka on tosi pitkä. Kyllä. Tässä myös kysyttiin, että tuntuuko tamponi ja sattuuko sen laittaminen, niin mä voin omasta kokemuksesta sanoa, että tamponi ei tunnu ollenkaan, jos se on tarpeeksi syvällä. Ja sattuuko se laittaminen? No kyllä se teoriassa voi sattua, jos sitä yrittää väärään suuntaan laittaa. Ja sitten jos lihakset ei ole tarpeeksi rentona. Joo. Ekalla kerralla varmaan jännittää tosi paljon, niin sitten se on hankalaa. Kyllä. Meillä on nyt viimeinen kysymys ja se liittyy kuukuppiin. Eli miten käytetään kuukuppia? En saa kuukuppia sisään. Niin meillä on tässä tällainen kuukuppi. Ja mä oon siis pari kertaa käyttänyt tätä. Ja muistaakseni, eikö se mennyt sillä lailla, että tää pitää niinku pienentää tällä, että sä taittelet sen tällä. Eli sä et missään nimessä saa sitä tällä vaan sisälle, vaan sun pitää taittaa se näin. Ja sitten laittaa sisälle. Kyllä, niitä taittelutapoja on erilaisia. Netistä löytyy erilaisia C-mallia ja kaikenlaista erilaista mallia. Yes. Ja sitten ottaminen. Mä jotenkin aluksi ajattelin, että se vaan vedetään tästä niin kuin tamponissa, mutta vissiin tässä pitää painaa vähäsen tästä, että sen saa. Kannattaa viedä sormet sinne vähän syvemmälle ja ottaa kunnon ote siitä kiinni, koska se on aika pehmeätä kuitenkin tämä silikoni. Niin ja sitten toki voi sitten halutessaan ihan täältä reunastakin vetää, mutta sitten siinä on vähän se vaara, että sitten se kaikki sisältö sitten vähän sottaa sitten. Okei, voiko tämä jotenkin täyttyä liikaa ja sitten tulee tosi sotkuiseksi alushousut tai mitä tässä voi käydä?
Ihan oikein. Jos sitä ei vaihda riittävän usein, niin kyllähän se voi varsinkin runsaan vuodon aikana, niin se voi täyttyä ja sitten se rupeaa tulvimaan sieltä ikään kuin yli. Että se pitää muistaa sit säännöllisesti aina tyhjentää ja puhdistaa. Okay. Puukuppiahan voi pitää kauemmin kuin tamponia. Tamponille annetaan se ohjeellinen vaihtoväli 4-8 tuntia, eli voi pitää pidempäänkin kuin sen 8 tuntia, mutta itse huolehtisin sen vuodon määrän mukaisesti siitä säännöllisestä tyhjentämisestä ja puhdistamisesta. Eli kaikille ei ole niinku samaa niinku aikaa? Kyllä, ja se riippuu myös siitä tavallaan vuodon vaiheesta, että onko alkuvaiheen runsas vuoto vai jo semmoinen hiipumassa oleva vuoto. Tässä sitten oli nämä kaikki kysymykset tällä kertaa ja kiitos vastauksista ja kiitos teille kysymyksistä. Toivottavasti tästä oli apua. Ja jos teillä on lisää kysymyksiä liittyen ehkäisyyn tai seksitauteihin, niin Mehiläisellä on Snapchatissa sellainen klinikka, jossa he vastaavat sitten teidän kysymyksiin. Siellä on siis oikea ammattilainen vastaamassa teidän kysymyksiin. Muistakaa laittaa peukut ylös ja kommentoida tuohon alas jotain. Ja tuolla infoboxissa löytyy siis linkki, josta te löydätte lisää tietoa menkoista. Ja tässä oli tällainen video tällä kertaa ja nähdään. Moikka! Moikka!